se摄像。我在摄像，我在摄像。tänään on muuten joulun avauspäivä ja tulossa tän. Ja mennään nyt rappuja pitkin tässä ylös vaan. Sitten, että tässä tapahtuu tämmöinen vuodenlukijan kokitus. Ja meidän kirjaosaston tytöt sitten luovuttaa tämän kukan ja kunniakirjan ja pienen sitten palkinnon. Marita Harjunen ja Ane Murelitnamojanen. Tulkaa tänne vaan rohkeasti. Kunniakirja. Mä oon kyllä ja siinä sitten paikalla. Yksi. Joo, näin, onneksi olkoon ja toivotaan nyt, että ensi vuonna sitten perinen jatkuu ja saamme palkita jonkun toisen asiakkaan. Onnea minunkin puolestani ja kaikille hyvää päivää. Onneksi olkoon, tämä on miellyttävä tilaisuus. No, ainahan täältä joku kirja tarttuu, joka kyllä käy. Ja niitä vuosien varrella tuleeko sitten seuraavaksi kirjoitettua itse jotain? Taitaa jää kirjoittamaan. En ole kirjoittanut, mitä on kirjoittanut. Ollaanko nyt koko porukka vielä sitten yhdessä kuvassa ja vähän tuolla kirjojen luona, niin saadaan hyviä kuvia meidän kotisivullekin. Yeah, niin. Take one group picture from there. Joo, on kerrottu, mutta niitä on noin pari tuhat. No joo, kyllähän. Siinä sitten niitä piirtää. No saa kohta myydä teille. Ja kun on sellainen kanta-asiakas, joka löytyy sekä Vaasasta että välillä Seinäjoeltakin. Joo, välillä Seinäjoeltakin. Jaas, nää muistat senkin päälle. Anteeksi, saanko mä onnitella? Tässä on meidän edellinen. Ne oli toissavuotinen. Kyllä. Joo, me voin minä tässä onnitella. Hyvä titteli periaan. No niin, mennään tuonne kirjojen luokse, niin saadaan muutama valokuva. No otan nyt yksi kuva vielä. No, Väinö Lajunen, sä oot saanut tämmösen palkinnon vuoden lukija. Mitäs tämä nyt oikein tarkoittaa? Mitä sä oot oikein lukenut ja mistä syystä sä oot tämmösen saanut? He tietävät paremmin syy, mutta eiköhän se tuossa äsken tullut ilmi tuossa päällikön esittelyssä, että semmonen asiakas, joka usein asioi täällä ja tarttuu joku kirjakin joskus mukaan. Joo. No, mikä kirja on se, minkä viimeksi olet nyt lukenut? Nyt minä en ihan muista, mutta olisiko se ollut se englanninkielen oppikirja? Jaa. No joo. Joo, jotain sinne päin. Joo, sinulla näkyy olevan noita ulkomaalaisia tuttavia, joiden kanssa varmaan muutakin kieltä kuin suomea tarvitsee, että se on ihan hyvä. Joo, mutta se on vielä vähän hebreaa sekin. No, kuinka usein vuodessa olet tässä paikassa asioinut? Minä olen semmoista pannut merkille, mutta myyjät näyttää minun tuntevani aika usein. Näköjään, joo. No, onko mitään mieliinpainuvaa tapahtumaa, mikä täällä olisi sattunut? Sellaista muista, mutta menin Seinäjoelle tämän saman firman kirjakauppaan. Tuolla ilmeni juuri kaksi myyjää, jotka tunnisti minut sielläkin. No joo. Olivat Seinäjoen kirjakauppaa uusimassa tai muuttamassa, niin he tunsivat minut kirjakaupan asiakkaana siellä ja muistavat vielä, vaikka tästä on 2-3 vuotta aikaa.
Tässä vieressä näkyy olevan myös kirjakaupan myymäläpäällikkö Sari Männikkö. Mikäs onkaan se tämän joulun paras kirja? Tuo olikin mielenkiintoinen kysymys, mikä on paras kirja, koska sehän voi olla kenelläkään vaan mikä vaan kirja. Mutta aika paljon nyt kyllä myydään käännöstä sekä kotimaista. Ja jos nyt ajatellaan tietysti heittää Remessä, se on ihan varma. Hirvisaari menee. Ja sitten on tuo Aamun koi Steffen Meijerin. Skifiä. Se on ollut kyllä tosi suosittua. Koneen ruhtinas kiinnostaa. Juhani Tamminen. Jääkiekkomaailma. Kovasti asiakkaan, mutta kai olet kiinnostuneita Barack Obamasta, että mitä sieltä kerrotaan ja puhutaan. Ja kyllä sitten nuorisokirjallisuus on pitkälti tuommoista skifiä, jännitystä. Tuo Aamun koi, minkä esittelin, on nyt ihan selkeästi ollut semmoinen, mistä nuoret ja nuoriso tykkää. Ja jos mennään sitten taas lastenkirjallisuuteen, niin siellä on sitten Tatua ja Patua ja sitten on toki Mauri Kunnaksen laajaa valikoimaa, mikä kiinnostaa. Toki sitten niitä lukee ihan aikuisetkin Mauri Kunnasta, koska se on niin hauskaa ja se on sellaista, antaa kivan katkon arkipäivään. Me ollaan pyritty myös rakentamaan nämä meidän kärkikirjapöydät sillä tavalla, että siinä on kotimainen kaunokirjallisuus ja käännetty kaunokirjallisuus. Siitä on asiakkaan sitten helppo myös itse valita, että mikä kiinnostaa. Toki me ollaan täällä sitten ja suositellaan.